Tässä on pientä suunnitelmaa. Hän meni niin kuin lääkärikulmiin. Minä tuon koko kanssa. Joo. Se on Karja, se iso ääne. Se on iso pitkä mies ja se aina tuttuu. Tosi iso. Joo. Tehän näyttitte, kun te tuutta sieltä, niin... Joo. Niin, vähän sille selitä, että mikä on mua vaiva. Joo. Saat selittää rauhassa sen vaivat. Ennen kuin se vie mua sydänvirintään. Mä vahtiin. Mihin se meni? Kun se kävi kattoittu. Tässä kuvataan monitoria, kun potilas on saapunut huoneeseen. Mitä se aikoo niin esittää? Miten se aloittaa sen? Mikko, tämä oli pieni hämäys. Ymmärrättekö, että tämä on ihan niinku vakavaa? Vaimolle yritin aamulla selostaa. Se komisi minut heti kiskaamaan. Ja illalla kun yritin uudestaan, piti alkaa heti imuroimaan. Mikko, miltä nyt tuntuu? Ihan hyvältä tuntuu. Kyllä tällä tämän päivän jaksossa. Paljon parempi. Oon mennä uusi päivä. No saiko se potilas tästä vastaanotosta nyt mitään irti? No, työhurut jatkuu. Sitähän se on tämä taivalta myyjä. Niin. Vielä kun saadaan vaimo ymmärtää. Oikein hyvä slaidia. 7.6. Pannaanko tämä YouTubeen? Katsotaan ensin se video. 7.6. kuulet lisää, mulla on Rauhalassa keikka. 3. päivä. Tai 3. päivältä. Rauhalassa. No.